No niin, se olisi Ville Huhtala täällä. Me ollaan nyt kaivoksessa. Ei mitään. Kenen lipparakki? Mä jätän pois tuota. Joo, ja minun pikkuveli tuli tohon, mutta ei se anneta äitetä. Tää kaivoksesta ei löytänyt mitään. Paitsi yksi ironi. Joka on mun inventoorissa. Ja missäs täällä on se meidän tulopaikka? Mikä tuo? Tässä. Mikä turvapaikka? Tulopaikkaa. Ei kun se on täällä. Täälläpäs. Jee, se löytyi. Ja tästä alaspäin. Varo, hui! Varo! Hyvä, etten lyönyt sua. Miksi sä nyt noin teet? Ei muuta. Tuo katto on vähän vaarallisen näköinen. Mä lähden ja mulla on niin vähän HP:tä. Onko sulla niitä tortseja? Oh. Ei oo. Sovit, että nää on yhteiset tortsit. Mä annan nää sulle. Joo. No siinä on. No niin. Mä lähden ja laitetaan ne yhteiseen. Joo. Ei muuten tuosta voisi ottaa vähän hiiltä mukaan. Juu. Tämmönen mainausjakso. Osa 3. Pitäisi ainakin olla. Osa 2 uppautuu. Se on varmaan kohta silloin uppautunut, kun tää on upattu. Ei täällä on skele! Ei Si. Mitä? Ei! Mulla jäi nuolipyörin päähän. Voi herra. Kato! Se näkyy siinä. Kato taakse. Ai saakeli. Kato, mulla on päässä. Aivan sama, joku skeleton yrittää tappaa meitä. Mä tapoisin jo. Mut kuuluu lisää nuoleääniä. Niin nyt lähdetään äkkiä sisälle. Ei, älä jää tähän jumimaan nyt, kun mulla on vähän hätätilanne. Mulla on puoli HP:tä. Se yhteischesti on. Se on ulkona harmillisesti. Voit sä hakea se? En. Miksi? No, ei jaksa. Ei oo kirvestä. No ei siihen tarvitse kirjasta. Ei tarvitse kun hakata. No kumman puolelle se tulis? Tulisiko se niinku johonkin tähän? No niin, ei sillä ole väliä kun mun puolella se on. No antaa sen olla tuossa ulkona, kun ei siitä. Niin ei se nyt mitään. Ei, onko, tehdään 2 yhteistä chestiä, tehdään toinen tänne johonkin, koska niin tuossa voisi olla kaikki mainaukseen. Siinä. Ai missä? Sisällä voisi olla siis kaikki mainaukseen. Eikö ei mulla ollutkaan uunia? Mitä huijausta tää oli? Ja no ulkona on, mutta se on siihen mainaukseen. Mäkään ehkä, en mä tiedä. Mitä? Jee, 1 iron ingotti, jippii. Nyt ei ollut kyllä mikään paras toi kaivos. No ei. Mä etin Kato. kai seulaa. Kato. Mulla ei kättä.
Kato, tää on bugi. Häh? Mitä? Today I'm really dying. Oi, tuolla on zombi. Welcome back my Ei, siellä on house. 2 zombia, voi. Herranjestas. Ja te tiedättekin varmaan mun oikean nimen, se on Ville. No niin, sinne meni. Jee. Jes, kiva. Nyt me on täällä, missä ne... Meillä ei oo sänkyjä. Mulla on 1 villakin. Niin me olisin nähnyt yhden lampaan. Niin mie näin monta, mutta se oli niin kaukana. Meidän pitäisi lähteä mettästään lampaita. Otettais miekat mukaan ja ruokaa tarvis niistä. Ja... meillä olisi niin paljon, mitä me tarvittais. koneja etees. Seuraavassa jaksossa me lähdemme etsimään... Lampaita. Niin. Tai ehkä jopa tässäkin